Vittu, mä oon ikinä jännittänyt näin paljon. Tervetuloa Suomen vahvimieskisojen toiseen kilpailupäivään. Täytyy sanoa, että jalka ei ole ihan yhtä raikas kuin eilen, mutta pitää vaan luottaa, että sama tilanne se on kaikilla. Tänään tosiaan ensimmäinen laji vedetään pinkillä kypärällä, niin kuin somessa on luvannut. Sen verran voin tälle videolle paljastaa, että valvoin eilen johonkin 3-4 asti. Ei vaan tullut uni. En uskalla missään muualla sitä myöntää vielä, koska kilpakumppanit sen sitten näkee, mutta kyllä mä sitten lopulta sain semmosen plus 7 tuntia nukuttua. 3 vuotta sittenkin nukuin huonosti ja kakkospäivä meni ihan hyvin siitä huolimatta. Mutta me lähdetään nyt kohti kilpailupaikkaa ja palataan siihen. Kuka tuli hevosen? Moro moro! Kato ajoissa! Ajoissa! Missä sä olit eilen kun oli maastoreita? Mä olin vähän niinku nukkumassa tuolla. Mä ajattelin, että ei mun tarvitse sitä ruveta suorittamaan. Säästellään tähän päivään. Marko oli pikkusen vihainen se huuti, kun sä et vielä ollut siinä. Jumalauttaa! Meillä piti olla ryhmäkuva ja tuli viesti, että punainen paita pitää laittaa päälle. Niin kuin näkyy, jengillä on punainen paita päällä. Minun punainen paita on Jyväskylässä. Sieltähän tuli semmonen kilpailijainfo, missä se luki, mutta se oli niin pitkä, että mä jätin sen lukematta. Tino laittaa reidet pumppiin valokuvaa. Niin kuin kaveri ei tiedä, että ei oo valokuvaa. Sitä valokuvaa ei oo tänäänkään, niin ei tarvii reisiä laittaa pumppiin. Eilisestä naisillekin sanoin, että varmaanhan ne on miehet ollut, mutta mä sanoin teille, että varmaanhan ne on naiset ollut. Mutta ei tänään tukita mitään vessanpössyjä käsit yhden paperilla, mitä ei ole käynyt täällä. Nyt on nimittäin kaiken kaikkiaan niitä, ketä sen 200 on heittänyt, niin ei tähän valtakuntaan ihan montaa mahdollisuutta. Joskus altaisi listaa jatkoon mennä. Mennään liikkuutaan Siihen oli oikein hyvä päättää sun viimeinen kisa, että Perhana kuin ihan vähemmän. Yksi kikka on se, että miten tasaisesti tää käsi asettuu tähän. No tää menee vähän yli. Ihan sama, mennään sillä, mä nostan sen vaan kerran, niin ei tarvii murehtia. Sovitaan, tää on nyt sovittu. Kättä päälle. Tuntuuko yhtä hyvältä kuin Antsi? Mikä ei tunnu niin hyvältä kuin Antsi. Nyt mun pitää mennä lämmittelemään. Tulkaa jonkun lajin jälkeen. Tästä se taas lähtee. Lajithan on selvästi kivempiä, mutta sanoisin, että myös aika paljon raskaampia kokonaisuudessaan. Että eilen oli kuitenkin siellä etupito ja väkipyörä, mitkä on vaan niinku yläkropan rasitteita, mutta tänään jokainen laji rasittaa kyllä koko kroppaa. Luotetaan, että vanha kestävyysurheilija jaksaa. Eikö ne ole markkinoinut tää, että uimari. Siitä tittelistä ei. Jos aloitatte kilpailun, niin joskus harrastatte sitä 20 vuotta, niin sitä tittelistä ei pääse ikinä eroon. Meikäläinen on täällä yksin näköjään lämmittämässä. Kaikki muut oli jo merkkaritelineen kimpussa, mutta yksi asia, mitä mä oon kisoista oppinut. Joka ikinen kerta, vaikka sä menet kuin myöhään lämmittelee, niin sä oot aina liian ajoissa. Niin yritetään nyt olla viimeinen edes. Kaikki on menossa kilpailijaesittelyyn, sen takia tulee ei ollut kukaan lämmittelemässä. Mä ajattelin, että mä oon fiksu, mutta päinvastoin. Vielä vähän. 500. 400 merkkari, painoi merkkari on 230. Ei se ole kuin 170 kilo hyppy. No, edellisissä kisoissa, missä on ollut, missä on merkkari, niin ei ollut merkkarien lämmittelytilassa ollenkaan. Mä katsoin tuossa lämmittelyssä, niin 105 nosti sitä 400 jo niinku. Niin mäkin katsoin, mä olin silleen, joku nosti joku 3 kertaa, mutta ei tää helvetti. Hyvä. Yes. Nyt päästetään sinne kilpailijat hetkeksi valmistautumaan tuohon suoritukseen. Olkaa valvaisia. Nämä on erittäin haastavat olosuhteet. No, mitäs nyt kun kypärä ei kun mikä toi? No kyllä mä sen kypärän päähän niin laitan. Tosiaan nyt tehtiin päätös, että Fingal Fingersia ei ole. Koska tuolla sataa niin paljon ja se on märkänä. Se on kyllä siis hyvä päätös, ei sitä voi valittaa. Että se on märkänä niin riski. Sen takia mä sen kypäränkin laitoin, kun se on vähän riski. Niin nyt kannetaan vaan merkkari ja se on siinä. Mutta kypärä päässä. Kypärä menee päähän, totta kai kun on luvattu. Niin joo, kisasukkien paljastus. IG:ssä oli taas äänestys. Oli muuten tiukka äänestys, mutta kypärään mätsäävä valikoitu. Älä kypärän salaisuuksia. Täällä aamuleitakin on tuotettu. No mitä Jesse? Mikä pössi? Hyvä.
Vähän tietenkin nämä aina päivän ensimmäiset lajit silleen pienesti jännittää, mutta siitä se... Muakin yleensä, mutta mä oon jotenkin niinku, tää on ehkä niinku semmonen laji, mihin mä menen niinku itse varmimpana. Okei. Jos, mä en tiedä mistä se johtuu, mutta niinku. No tää on ehkä itsellä taas se niinku päivän heikoin laji. Joo, mulla taas on niinku tukki on semmonen, että mä oon siinä ihan hyvä, jos mä onnistun, mutta se on jostain syystä hirveen niinku, punneruslajit niinku jännittää. Pois lukien viikinkipunnerus. Niin, no joo, viikkahin nyt aika. No kun se kulkee samaa rataa, mutta tukki ulkona, niin siinä on se oma jännityksensä. On ehdottomasti. Ootko muuten miettinyt sitä, kun meillä on kuitenkin tukissa, niinku, ei ole valtavaa eroa sulle ja mulle niinku ennakkoa, että jos me tehdään samaa tulos, niin sehän arvotaan kumpi tekee Konanin viimeisen. Arvotaanko? No, mites muuten se menisi? En tiedä. Niin siinä saa aika iso edun sitten, jos nyt tehtäisiin samaa tulos. Haluatko kuulla tarinaa viime vuodesta, minkä mä oon kertonut monta kertaa? Kerro, mä en oo kuullut. Viime vuonna Konaniin mentiin tukkipunneruksen jälkeen. Mä olin toinen tukkipunneruksessa. Sitten tuli järjestys, missä kilpailijat menee tekemään Konanin. Ja mä olin avoimen niin kuin toisiksi ensimmäinen suorittaja. Eli Miksi oli silleen? en tiedä, joku siinä oli käynyt. Ja oliko siinä vain joku moka käynyt? Joku moka oli käynyt, vaikka mun piti olla siis toisiksi viimeinen suorittaja. Sitten mulle sanottiin justiinsa kisaan, että no mene sanomaan asiasta. Sitten mä menin jo sanomaan, sitten mä käännyin siinä teltaovella ja olin, että tää on Suomen vahvin mieskilpailu eikä Suomen vahvin järjestyskilpailu. Et ihan sama, että missä järjestyksessä mennään, niin mä voitan Konanin. Ja niin mä sen voitin. Tuo oli niin hieno tarina, että editoija leikkaa sen pois. On se kova tuo Jesse. Se ei oo tuommoista niinku hermojen hallittaa ja vahvaa mieltä, niin ei oo kellään. Tuokin editoidaan pois. Nyt mennään vähän koittaa merkkaria. Jokainen on aloittanut. No juoksu siis. Säikähittekö? Pelottava mies. Pikkutauko ja vielä uudestaan. Kannattaa varautua, jalka uppoo hiukasen märkää hiekkaa. Okei. Joo, en edes ottanut huomioon, että tuo märkä hiekka voi vähän upottaa. Mutta upottaako maa? Ei nyt ihan hirveästi. Tää on sama kuin rekavedossa. Jokainen 105, joka tulee tuolta, sanoo vähän eri juttuja. Hyvin tulee kyllä Janhunen nyt ja erittäin vakaata Janhusten askellus. Tapanina on vähän lisää vauhtia. Ja sitten pienet huidit. Ja sieltä ja Pyntänen saavuttamassa myöskin juonesta kiinni. Käy jo vähän tuolla maalivivon puolella. Ja kyllä kellon ajan puitteissa täysin repii. Laitteellinen maaliviiva. Ja Severi Allonen kilpailun johtajan paikka päällä. Hän tulee Jyväskylästä täytyy kyllä sanoa sen, että kyllä suomalaisen miehen tekee kypärä kauniiksi. Entä kärkeä? Sieltä taisi käsittääkseni tulla lajivoitto. Ensimmäinen, mikä ei ole jaettu, vaikka puotin kerran. Se oli vaan niinku, mä en tiedä oliko tää pehmeä alusta vai mikä. Vai se, että kun mä näin koko ajan törrön, niin mä aloin jotenkin panikoimaan ja kippasin. Oli, ja kärki aika. Seuraavaksi onkin sitten laji, joka tänään jännittää eniten, eli tukkipunnerus. Lähdetään lämpää sitä. Onneksi en kantanut niin pitkälle kuin sinä, niin ei mennyt niin paljon voimia. Se on kyllä totta. Paljon Mika jäi mulle, mä koko ajan näin sit ihan loppuun asti. Tavallaan niinku... Ja jäi vielä... Varmaan paljon. Niko, Oliko sä toinen vai? Se joka kerta vaan putosi. Oli helppo, vähän horjahin niinku jälkeenpäin. Ainut mikä rupesi jännittää, kun oli puoli minuuttia aikaa huutaa. Sitten mä just kävelen siihen tukiluukseen, tulee start! Paljon sulla seuraavassa on painot? 30, en mä viittinyt skipata sitä.
Paljon seuraa? 40. Vakuuttavaa tekemistä Jesse Pynnönen ja sieltä ajaa Väkisin ottaa. Itseltä myöskin Jarhunen vielä peliin mukaan. Kyllä Pynnönen jatkossa tähän mennessä ainoastaan. Tämä on 100 parhaimmillaan Suomen vahvin mieskilpailua. 3 miestä seisoo vielä, kun mennään last man standing. Pannaanko jätkät lisää rautaa? Kaikki vaan nauraa. Jyväskylä kilpailun johtajan paita. Päällä on vakuuttavaa jälkeen tähän asti. Ja sitten kaikki peliin! No ihan hyvin, mutta huomas kyllä eilen tehneensä, että sen kun nosti tohon rinnalle jo, niin huomasi, että olkapäät on pumpissa. Et on tosi tyytyväinen, että 50 on mun ennätys, mitä mä oon nostanut. Ei se olisi tänään tullut millään. Seuraavana sitten Konani. Ei tulla tänne ulos nauhoittamaan, en missään nimessä halua, että kukaan kuulee, mutta 3 lajia jäljellä, 16 pisteen johto. Vois luulla, että tässä vaiheessa vois vähän jo ottaa rennommin, mutta vittu mä oon ikinä jännittänyt näin paljon. Samaan aikaan mä en oo ikinä halunnut mitään näin paljon ja samaan aikaan mä haluaisin vaan olla ihan missä tahansa muualla syömässä sipsiä sohvalla, mutta vielä Konani seuraavaksi, joka oli tosissaan Porissa meikäläisen Akilleen kantapää. Niin. Mut mä tiedän, mä oon hyvä siinä, kun mä vaan nyt en munaa. Ja kaikki jää jälleen Katariina Torin Sepelille. Pynnönen, hieno suoritus. Ainakin aina Suomen vahvin TikTok-pelaaja. Ihan käsittämätöntä kyllä huomaa ton kisaväsymyksen, kun 12 pisteen johtokynnys. se otti mua 4 pinnaa, otti Jesse kiinni. Mä menin silmät kiinni ja mä otin, että missä se Pynnösen viiva on, mutta ei riitä. Lajitestipäivässä tehtiin tuo sama paino, sama laite. Helposti 2 kierrosta. Helposti. Silloin jäi ainakin kierrosvara. Seuraavana farmarisalkut. Ei onneksi jännitä niin paljon kuin tää laji. Mä tiedän, että Jesse voittaa sen, mutta siihen ei pitäisi montaa miestä mahtua väliin. Ja sen jälkeen onkin sitten ennakkoajateltuna meikäläiselle. Eli kivet. Mulla ei ole ikinä käynyt Konanissa tuolla siis jalat loppu. Siis ne ei enää olisi kantanut askeltakaan. Että käsissä se olisi pysynyt ja happi kulki hyvin. Mutta
aika hyvä kaksikko tämä, kun Vaaraniemi saa tuosta Allosesta erittäin hyvän kirittäjän. Loistokaksikko tämä. Oli kuulemma kärkiaika. Joo, aika tipahti. Tää hapotti vähän. Keleellä jäi kohtuullisen hyvän tasapainoa Pönnösellä. Ja myös sitten Lindroos saa hienosti juonessa kiinni, kun tuo kääntöpaikka lähestyy. Pönnön käy siellä piiskaamassa myöskin sitten vielä Lindroosia. Ja nyt riittää. Loput paukut jää tuohon kivien nostoon viimeiseen lajiin. .7 sekkaa hävisin Jesselle, eli tää oli kyllä onnistuminen. Mä ois ikinä uskonut, että mä oon jossain otevoimalajissa noin lähellä sitä. Ollilla tuli väliin. Tuliko väliin? Joo, katon kanssa. On se showbiz! Mika kantoi joku 10 metriä ylimääräistä. Se oli muuten paksu se kahva. Oli joo. Et vois kertoa, että vaikka olisi kovakin grippi, niin Joo. voi tiputtaa. Niin onhan sulla on kova grippi. On mulla kyllä joo. Kyllä väkipyörä todisti. No joo, ja kyllä niinku historia on todistanut. Juu. No niin, sitten olisi yksi laji jäljellä. Ennakkoon ajateltunahan tää oli meikäläisen leipälajeja, mutta ei helpota jännitystä kyllä yhtään. Hyvin on pysynyt paita kumminkin tallessa. Oh. En olisi uskonut, että tähän asti että on näin käynyt, mutta... Oliko, että 3 lajia pysyi sininen paita ja sitten nousi sen jälkeen pysynyt keltainen päällä. Kyllä. Jesse Pynnönen, Severi Allonen kaksikko. Nyt on keskittyminen huippuluokkaa. Tästä ja Severi Allonen helposti ensimmäinen. Allosella kiinni kauhaan. Pynnönen. Toisen tasapakki aitelee tämä kaksikko. Kolmas kivi sinne. Allosella kolmas kivi Pynnönen taistelee ja vääntää. Menee! Ja sitten Severi Allonen ottaa vähän neljäntenä. Vahvin mies. Hän on Suomen vahvin mies. Severi Allonen. Taistelua. Haluaa tämän huippuun edessä. No niin, siitä naistaa sitä Pynnöneltä. Allonen on ykkönen. Severi Allonen on ykkönen. Hän on Suomen vahvin mies. Saatiin sitten. 29 pistettä. 4. kilpailu. Severi Allonen, hän on Suomen vahvin mies. Niin, mä en oo kivien Et oo kivistä puhunut mitään. Pikkunen ruuhka, joku tunti joutui antaa yhteiskuvia tossa, mutta ei se mitään, niitä on aina kiva antaa, mutta tehtiin mitä piti. Tää oli semmonen juttu, mistä mä haaveilin. Aika hyvin meni kyllä kaikki leit ja kiveet varsinkin, niin en oo vielä videolta nähnyt, mutta vitsi oli hauskaa nostaa kiviä. Se oli kyllä niin köykäinen kuin vaan voi olla. Joo, se 200, helppohan se oli se 200, ei sitä auta minkään. Katoppa mitä isi saa. No aika rikki on ja pitäis vielä doping-testiin mennä eikä kuseta yhtään. Mäkin oon ottanut, mä oon ottanut veidenojennusta ja koukistusta, ihan sellaista. Siis mä aion niinku ensimmäinen salireeni, milloin se nyt ikinä onkaan, niin semmonen kunnon Bro Science käsireeni.
Mä en oo sua onnitellut sun videolle vielä. Tai tääkin varmaan leikataan pois. Että onneksi olkoon taas. Kiitos. Todella paljon. Niin Kiitos. Oikein, siis vahvi voitti. Ei mitään selityksiä. Ei oo pelkkä uimari enää. Katsotaan niin seuraavissa kisoissa mitkä on, niin uimarina kutsutaan. Onko ensimmäinen? Joo, seuraavaksi doping-testiin. Ei kuseta yhtään, kaikki on jo lähtenyt. Mökki on tyhjä. Meitsi tankkaa tällä nokkoon ja ties mitä juomia, että sais virtsan rullaa. Kato, vielä tulee. Missä te oli? Jep. Olin pissitestissä. No niin. Elvis has left the building. Viimeisenä lähettiin, mutta nyt on doping-näyte annettu. Ja melkoinen viikonloppu ja täytyy sanoa, että kyllä tässä semmonen pikkupojan unelma tuli täyteen. Tätä nyt varmaan sulatellaan seuraava viikko. Jos oot kattonut koko videon, niin muista jättää tykkäys.